Täällä vihdosta viimein jatkuu tämä saunan kattotyömaakin. Alkaa olla nämä kattopalkistot kutakuinkin valmiina. Olen tässä nyt seuraavana vaiheena ottanut hiukan ristimittaa. Tein tänne naulat ja sitten tänne räystäälle tämmöisen laudan, jolla on tarkoitus katsoa sitten, että mistä kohtaa sahaa nämä päät, kun sinne tulee vielä nyt sitten semmonen, voisi sanoa, että valekattotuoli. Eli semmonen vähän niin kuin tämän 150 levyinen ottalauta, mutta se tulee sitten niin kuin tuohon päätyyn sillä lailla, että sen ylitte vedetään sitten ne raakaponttilaudat. Päädyin nyt tämmöiseen ratkaisuun tässä. Kyllä se niin kuin ihan riittävän kestävä tulee ainakin olemaan. Ja uskoisin, että näyttääkin ihan riittävän tyylikkäältä. Mutta tosiaan tuosta Kelan kanssa otin semmoista kutakuinkin ristimittaa. Sen saa sitten vielä, kun on tuo raakapontti, niin vedettyä sitten ihan siihen lopullisiin mittoihin, että varmistaa sen, että on sitten suora tämä katto. Se on paljon helpompi sitten tehdä se kolmioripakate, kun tämä on ristimitassa. Mutta tosiaan katsotaan se sitten niiden aluslaudotusten kanssa tarkemmin. Nyt riittää semmonen kutakuinkin, että saa tuohon päätyyn sen otsalauta kautta valekattotuolin. Sitten tosiaan tehdään näistä 6 tuuman laudoista noihin päätykolmioihin semmoiset valekattotuolit kautta ne ottalaudat. Eli tehdään se kattokulma tuonne tai tuo harjan kulma ja sitten asennetaan ne. Ja sen jälkeen katsotaan näihin se sopiva viiste ja vedetään kaikki samasta linjasta poikki semmoiseen viistokulmaan, niin tulee semmoista tyylikkyyttä. Tähän ei tule ottalautoja laiteta tähän reunaan siis. Sitten voitaisiin asentaa tuo entisöity ikkunakin nyt paikoilleen, niin saadaan noita läpiä vähän umpeen. Ja
Tähän on tarkoituksena tehdä ihan saranointi, mutta nyt ainakin alustavasti vaan tommoset sormihaat, joilla sen saa ripustettua kiinni, ja pistän toiselta puolta ylhäältä ja toiselta puolta alhaalta sen kiinni, niin pystyy vielä halutessansa vaihtamaan tuon kätisyyden, että kummalta puolelta tuon saranoinnin pistää. Tällä saadaan se pysymään nyt ainakin siksi aikaa, että läpi on ummessa. Siihen ylimääräiseen reikään pistän sitten tuulihaan, että voi tuulettaessa laittaa hakaan. Ja tässä karmissa on sitten tuo sama homma, että tuo ylimääräiseen koukkuun saa sitten sen tuulihaan kiinni. No siitähän tuli aika nätti, ja tuohon kun sitten vielä laittaa ne sammaleen vihreät pielilaudat, niin tulee aika hyvä. Siinä meillä olisi tämä saunan pohjaa. Tähän olisi tulossa peti tuolle kiukaalle ja palomuurille, joka on sitten tuossa reunassa, ja kiuas tässä vierellä, ja siihen sitten kevyt hormi ylös, mutta siinä on melko lailla hyvä pohja kyllä nyt. Tämä on ihan siis kallio tässä, ja tämä on melko lailla tasainenkin, et en tiedä, tuohon nyt sitten varmaan vaan ladotaan vähän tommosia isompia kivenmurkaleita ja vähän muurauslastia väliin. En tässä nyt kyllä jaksa alkaa tekemään mitään hienosteluhommia, kun tämä on oikeasti pysynyt ihan kuivana tässä, tai ihan, mutta mitään vettä ei tähän kerry, ja maakin on suhteellisen kuivaa, vaikka sateita on ollut, että ei tässä niinku mitään ongelmia tuskin tule olemaan. Tää on muutenkin, siis tää on semmosen kalliopiikin päällä käytännössä tämä sauna tässä. Kaikki vesi valuu pois. Sitten vielä tuohon katolle pistää räystäälle noit kourut, niin sadevedetkin sitten menee tuohon suuntaan. Että tuohon vaan kivipetiä tekemään. Onneksi löytyy täältä omista nurkista runsaasti kiviä, niin on helppo tehdä näitä täyttöjä tänne. Tuon näköistä muodostelmaa tuossa nyt sitten on. Jollakin tällä tavalla lähteä sitten niitä tuohon asettelemaan ja vähän pienempiä kiviä noihin rakoihin. Ja sitten kyllähän siinä matkaa vielä on reippaasti, kun miettii, että lattiataso on jossain noilla main mielestäni, niin kyllä tuossa on niinku, no tuosta siis jos mittanauhalla katsotaan, niin lattiataso on jossain tuossa 4-5 kohdalla, niin siinä on kyllä vielä runsaasti nousua, että kyllä tähänkin sais sitä betonia kuluvaa ihan valtavan määrän. Niin ei siihen kyllä nyt kannata mielestäni lähteä niin missään tapauksessa. Siihen voisi kyllä ehkä sitten, just mihin lattian taso tulee, niin tehdä jonkun 5 sentin valuun. Joku pieni raudoitus siihen ja vähän betonia, että saa oikastua sen.
ja sitä ennen ehkä tiilillä, kun täällä tontilla on hirveästi vanhaa tiiltä, mistä ei nyt välttämättä ehkä ilkeä mitään semmoisia ulkorakenteita tai savupiippuja tehdä, mutta tämmöisessä menisi kyllä ihan täydestä, niin täyttää ja sitten se pieni valu siihen, mutta kyllä tähän saisi hukattua ihan valtavan määrän betonia ja siihen mä en lähde. No niin, mä oon harjannut tämän pohjan tästä tuolla lailla suurin piirtein puhtaaksi kaikesta ylimääräisestä. Että on tuonne puhdas hyvä kalliopinta sitten tuossa vastassa. Ja lähdetään tästä nyt vaan sovittelemaan näitä kiviä tuohon vähän kuraa väliin ja sitten katsotaan taas kiveä, joka sopisi seuraavaksi siihen. Niin eikä siinä sen kummempaa. Tähän uuteen saunaahan tulee tuon Kalliomäen vanhan saunarakennuksen sisäovi ulko-oveksi ja se oli sitten hiukan liian korkea karmeensa tähän vanhaan aukkoon, niin täytyy nyt hiukan tätä aukon kokoa kasvattaa näin pituussuunnassa, että vähän tästä kynnyshirrestä ja kamanahirrestä kun ottaa pois, niin saadaan se kyllä istumaan. Tässä olisi nyt karapuu tähän oviaukkoon. Se on aika lailla väljempi mitä tuo ura tuossa, mutta tässä on nyt pientä tuommoista pullistelua tässä
oviaukon kohdalla niin täytyy se vähän pakottaa tuohon paikalleen, mutta kyllä se varmaankin sen verran väliä sitten on, että mikäli tämä nyt tästä hiukan sitten varaukset painuu umpeen, niin pääsee sitten liikkumaan vapaasti eikä jää kantamaan, kun tämäkin on nyt lyhyempi tuo puu niin kuin kuuluukin. Mutta ei tässä tosiaan sitä semmoista painumista tapahdu sitten mitä tuoreessa hirressä, että ei tarvi alkaa niin tarkkaan huomioimaan. Olen sitä nyt tuohon hiukan passaillut tätä karmia, niin käynti on aika lailla riittävän hyvä. Muistan, että silloin kun tämä oli tuolla vanhassa saunarakennuksessa, niin se oli tosi jämpti. Tässä ei ollut minkäännäköisiä lukkoja tai mitään hakojakaan, että se vähän niin kuin vaan jäi siihen sitten kiinni. Siinä oli varmaan niin suorassa sitten karmikin, että se ei päässyt siitä oven painosta aukeamaan. Tai en tiedä, olisiko se sitten ollut sisäänpäin vähän kenossa, että se ei päässyt itsestään aukeamaan. Mutta tähän tarvii jonkinnäköinen semmoinen pintalukko sitten asentaa, semmoinen vanhanaikainen. Katsoo vähän minkälaisia malleja löytyy. Mutta aika hyvän näköinen ovi kuitenkin tähän. Askel askeleeltahan tämä saunaprojekti alkaa olla lähempänä valmistumista. Tuossa on tulossa rahtina tontille noit raakapontit tuohon kattoon ja kolmiorima. Niin sitten pääsee ne paukuttelemaan ja jos tässä tulee aurinkoisia jaksoja vielä, niin huopaa sitten vielä voi alkaa vetäsemään siihen päälle. Ja toivottavasti saataisiin talvea vasten se ihan se huopakin. Täältä päätyikkunasta vielä pieni kurkistus tänne sisäpuolelle. Niin tuosta kun tuo kiukaan ja palomuurin peti valmistuu, niin sitten voi alkaa tekemään lattioitakin ja kiuasta paikalleen, niin voi tuon
hormin sitten kohdistaa, niin saa tehtyä läpivienikin sitten samalla kertaa, kun sitä vesikattoa tekee, niin saa tiiviiksi sen paikan. Et ei tässä nyt loppupeleissä ihan mahdottomasti enää hommaa sitten ole. Suurimmat vaiheet on takana. Kiitoksia taas oikein paljon, kun viihdyitte tämän videon ääressä, ja jos ette ole vielä tilannut kanavaa, niin tehkää ihmeessä se, että nähdään sitten kaikkien seuraavienkin projektien ja videoiden parissa.